Markus ja Johanna tässä taas morjesta. Niin, me ollaan Italiassa pyöräilemässä Iseojärvellä. Nyt ollaan lähdössä sitten, no nyt mä jo unohdin sen järven nimi. Mennään tuohon naapurijärvi kiertämään, se on pienempi järvi kuin tämä. Nyt on vähän semmonen pilvinen keli tänään, mutta luvattavasti, että illalla tulisi vettä, mutta tää kyllä näyttää siltä, että voi tulla aikaisemminkin, mutta lämmin on onneksi, niin se ei silleen niin paljon haittaa. Niin, ajetaan tänään tämmönen vähän kevyempi lenkki. Tää on vain 30 jotakin kilometriä, alle 40. Tulee joku 400 metriä nousua, eli tässä noustaan ensin ja sitten ajellaan tasasta ja sitten lasketaan takaisin. Ensimmäinen pisara tuli. Toinen. Hei, tuolla menee näköjään pyöräreitti. Aha. Oh. Okei. Pientä tihkua on. No, kunhan ei kaatamalla ala sataa, niin ei tämä mitään. No niin. Takaisin tullaan tuolta oikealta, mutta nyt mennään täältä. Ihan hyvä alle, kun karttaohjelma, kun sen verran nää pyörittää nää tiet, kun nää noustessa tekee serpenttiiniä, että menee välillä vähän eri suuntaan kuin mihinkä luulee olevansa menossa. Tehdään niinku paikalliset, että mennään jalkakäytävää hetken matkaa. Ja Tämä on mielenkiintoinen. joo, tää on hieno tapa. Otetaan mallia paikallisista, mitenkä kierretään punaiset valot ja jätetään bussit sinne. Tämä on taas tämmönen niinku uudempi kaupunki. Joo. Kaupungin osa. Ja nyt bussi joutuu taas meidät ohittamaan. Sen tyrkkäsi ihan suoraan eteen. Jähtähti beesi. Niin se otti sen beesi. Kyllä, nyt mä ymmärrän. Se ei tehnyt sitä ilkeyttää, vaan sen takia, että toinen pääsee ajamaan beesissä mäkeä ylös. Kyllä oli ehkä hippasen viritetty filmari. Tai sitten on Jerkkua reisissä. Meillä oli toi 25 mittarissa. Kohta ollaan noustu. Ei kun hetkinen, nousehan tää vielä. Lähettiin sitä 800. Nousee vielä. Hetkinen. Sieltä viitataan. Noin. No niin, varokaa pyöräilijöitä. Nyt on tämmönen jonkun matka. Oho, me tehtiin väärä. Ei se mitään. Nää yhtyy tuolla. Näitä menee ilmeisesti 2 tähän suuntaan, mutta tai sitten en tiedä, mennään tätä. Koska me ollaan täällä järven pohjukassa. Eikö tää on se pikkulampi, mitä se katsoo? Niin olikin, joo.
Oikealle. Joo, tänne. Joo. Jaha, toi tuli eri reitti ja se meni meidän ohi tuolla jossain. Meillä oli siis parempi reitti ilmeisesti. Tai jotain. Ei tarvitse mennä niin hullun lujaa, että kerkeä katsoa vähän maisemia. Joo, okei. Okay. Riittää joku 25 ihan hyvin. No 25 mulla on mittari kyllä näyttänytkin enimmäkseen. Välillä alamäessä vähän enemmän. Joo, mennään tästä. Tuliko sieltä oikeesti joku semmonen reitti? Tuli sieltä joku tommonen reitti, mitä olisi voitu tulla. Kyllä, kyllä. Noin, ja tässä jatketaan tätä pitkin. Ehkä mahdollisesti. Ai tämmönen kiva laakso. Joo, niin on. Kato mikä tuolla on tommonen leikattu tommonen portti puihin. Se yksi heppu seurasi meitä aika pitkään. Joo. Sillä oli kans opastus päällä. Joo. Kuuluu aina ohjeistus, mutta... Joo. Se ohitti meidät kerran ja sitten se oli mennyt jotakin pidempää reittiä. Joo. Ja sitten se tuli sama. Nyt se menee tuolla. Tulee kohta tälle samalle. Joo. Älä ajaa päälle. Sitten käännytään varmaan samaan taas. Kyllä. Vaikka on pilvistä, niin tää silti kaunis tämmönen laakso. Täällä ilmeisesti joskus tulee lunta, kun on tämmönen varoitus siitä, että on liukasta lumella ja sateella. Kaikkialla täällä ei ole ollut noita lumimerkkejä tai pakkasen merkkejä, mitä lienevätkään. Kauniita nämä tämmöiset laaksot kyllä on. Että vaikka kaunista siellä on siellä ylhäälläkin, mutta tää on silleen eksoottista meille. Mutta paljon on kävelijöitä. Siinä on se järven pää sitten. Joo, nyt alkoi tuo järvi. Täällä on varmaan jotakin vaellusreittejä kanssa, kun niin paljon on aina kävelijöitä. Joo. Mä en oikein jaksa uskoa, että pelkkää asfalttia kävelee. Tai ei sitä koskaan tiedä, mutta... On tuossa paljon, kun minä kattelin All Trailsia. Niin... Joo. No kyllähän tuolla oli tuossa matkallakin, siellä näkyy. Joo. Ja sitten siellä oli niitä joku kiipeilypaikka kanssa, missä oli sen näköistä, mihin ei tarvitse ehkä mennä. Ei. Ainakaan pyörillä. Ainakaan pyörillä muutenkin näytti vähän siltä, että tarvitsee olla välineet matkassa ja taitoa. Niin. Vähän eilisen jäljiltä vielä takapuolessa tuntuu. No kyllä ensin tuntui, kun istui tähän, että huusi Hoosiannaa. No istuinluukko joutui ylämäkkeen ajamaan, niin joo, siinä joutui se ihan eri paine lailla on istumaan. niin kova sitten. Joo. Ei saa painetta välillä kunnolla pois. Pitäis polkea kovempaan, jos paino vaan jaloilla. Niin.
Niinhän ne jotkut sanoo, että se kannustaa polkemaan kovempaa, kun sattuu muuten takapuolelle. Nyt on aika tyyntä. Erilaista kuin tullessa. Siinä olisi grilli. Joo. Ihan siellä olisi Tässä menee joku reitti tässä. Mennäänkö kokeile polkua? Kyllä tuo varmaan pystyisi menemäänkin. Tuo näyttää kyllä. Se näytti eilenkin siltä, että... Häh? Niin se näytti eilenkin, että ihan hyvältä. Hyvähän se on. Siinä on jollakin vähän tuonne pienempi viiniviljelmä on. Muutama rivi. Kotiviiniä varten. On muuten täällä ihan mielettömän hyvän makuisia viinirypäleitä. Nyt ilmeisesti alkaa on niinku satokausi jotenkin tai niin paikallisia ostettu, niin ai että. Täällä on nyt taas jotain. Jaha. Mitäs tää on? Täällä ei vissiin nämä punaiset koske. Ei ne koske polkupyöriä täällä. Täällä on nyt jotain juhlallisuuksia. Vai onko täällä ollut ja nyt kerätään pois? Lähdetäänkö me kuinka korkealle? Mitä? Ai oikealle? Tänne mennään. Joo, tää menee tätä rannan suuntaisesti koko aika. Joo. Ei ainakaan korkeuskäyrällä pitäisi tulla mitään vain, yllä. että vaihteita, miten lähdin. Joo. Ai sen takia tässä on nämä liikennevalot ollut, että siitä ei pääse autot vastakkain. Aivan, joo. Joo, no ei ne koske sillä lailla fillareita. Lokalita turistika. Miten turistialueelle. Auto tulee, mennään kävelijöiden puolta. No ei se sit mene ohi. Uskomatonta, miten pitkään nuo ajaa nuo autot perässä. Joo, kyllä. Mä niinku ihmettelin, että miksei se nyt ohita. Nyt tulee tää nyt ensimmäinen kafeteeria, minkä mä olen merkannut. Tässä. Käydäänkö tässä vai mennäänkö tuohon järven toiselle puolelle? Aika lyhyemmän matkan päässä seuraava. Joo, mennään vaan. Tässä on vielä. Tuo on kyllä kivan näköinen paikka sinänsä. Joo. Tänne oikealle. Kai. Joo, kyllä. Siinäkin olisi ollut. Valtavan hyvässä kunnossa näet tiet näin keskimäärin täällä, että tässä nyt oli ihan ensimmäisiä tämmöisiä niinku kuoppia varsinaisia nähnyt tiellä, niinku kaivovia. Muuten on kyllä ollut tosi hyviä. Otas nyt, mennään. Hetkinen. Otas. Tää ohjaa meidät tonne. Siitä varmasti pääsee fillarilla, mutta ei muuten. Joo. Ole. No niin, katsotaan, tässä on joku. Täällä on joku vanha linnanraunio. Eikö tää oli joku monasteri, eli luostari? Luostari. Joo. Täältä niin vähän niin kuin näyttäisi, että menee polku. Jaha. Päästään maastopyöräilemään, kun portaat. Mitä? Päästään maastopyöräilemään. Yes. Noin, ja sitten mennään yli. Oi kun on kaunis paikka. Ihan hauskan näköinen paikka. Oh.
Jännä, kun toi on sen näköinen, että se ei liiku yhtään tuo vesi tuolla toisella puolella ja tällä puolella, kun se on kapea kohta, niin kyllä se kuitenkin liikkuu. Pyöränkuva kielletty. No, en tiedä missä on kielletty. Joo, mutta mihinkä suuntaan? Onko se nyt sitten tonne rantaa pitkin? Eikö me mennä tästä? Mennään sinne oikealle siitä. Joo. Oho, siitä lähti haikara. Enpä huomannut yhtään oli vieressä. Ciao. Valtavan hyvin täältä löytyy näitä tämmöisiä pyöräilyreittejä. Kyllä. Et niinku on tähän satsattu tähän tämmöiseen niinku ulkoiluinfraan. Mutta sitähän tänne varmaan porukka tulee tekemään, että... Kyllä täällä niin paljon ihmiset haikkaa ja... Kyllä. Siitä vasemmalle. Muut vaihtoehdot on vähän kosteita. Kyllä me ajattelin mennä suoraan. Joo. Ai mennäänkö me tätä koko tää matka? Ei, tää ei jatku kun tuossa. Tässä on kohta kahvila, niin Aha. jos mennään siihen. Mennään vain, kyllä nyt maistuisi jo kahvi. Jaha, täällä on sorsai. Sori. Coca. Ja? Normale, vero? Normaali. Due normale. Grazie. Mulla on kyllä nälkä ollutkaan, mutta Ei oli ollutkaan. ehdottomasti kivempi se edellinen. Oli ehdottomasti. Se oli kahvilana. Kyllä. Tuossa komeat naiset. Mutta näitä nyt ei tiedä. Sorsat siellä uinnilla. Pesukontissa. Give me tears so I can cry. Entäs jos niillä onkin keliakia? Niin. Onko gluteenitonta pullaa sorsalla? On vähän rauhallisempaa kuin tullessa. Mitä? Vähän on hiljaisempaa kuin tullessa. Jaa. Tultiin taksilla tätä samaa tietä ja juurikin perjantain iltaruuhkassa ja varmaan siihen tuli viikonlopun viettoon tänne sakkia myöskin, kun autoa oli ihan hillittömästi kauheat jonot, mutta no nyt kun heti kun aloin puhumaan, niin näitähän tähän tuli, mutta noin keskimäärin näyttää aika hiljaiselta autojen suhteen. Pitäisikö me lähteä vasemmalle vai? Joo. Täällä on varmasti vähempi liikennettä. Joo, niin varmasti. Kyllä tää tulee tuolle samalle tielle sitten myöhemmin taas, mutta Joo. mukavampi ajella. 140 kilsaa ollaan jo ajettu. Paljon? 140 tällä lomalla. Niin, joo, me tällä lomalla, me ei tänään kyllä. Tänään ei ihan niin paljon. Tänään tulee 20 kohta täynteen. Joo. Lovere. Sinne me käännymme. Täältä tullaan tälle samalle tielle, millä oltiin äsken. Joo, kyllä pelkästään kävelyllä kielletty pyöräilijöitä toi rantapolku tuolta. Joo, se on kyllä vain kävelijöille tuolla merkattu, että Joo. ja nopeamminhan tää matka kulkee tässä tämmöisellä asfaltilla. Joo. Ei ole kyllä yhtään niin kiva tämä... Ei olekaan.
Ei olekaan, varsinkin nyt näitä autoja ilmeisesti. Eikä, se ollut, eikä maisemiltakaan. Ei. Kyllä se on toi toinen puoli mukavampi. No, tän järven jälkeen päästään taas samalle reitille. Joo, niin on. Päästettiin ruuhkaohitse. Osa siitä oli meidän tekemää. No, muutaman metrin päästä niin kääntyy pois sitten tältä päätieltä taas, niin toivottavasti se vähenee toi rekkaralli siinä sitten samalla. Sitten tuolta jostakin oikealle, onko se jo tästä? On. Tosta. Ja nihkeä keli. On tämmönen, sen oloinen niinku Ei ihme, kohta jos sataa tulee vettä. Mitä? Semmonen niinku voisi alkaa sataa vettä. Niinpä. Niin, sitten. Ootappa, tässä on joku. Mennään. Joo, tuolta yli. Ai tostakin pääsis. Mutta mennään täältä. No niin, katsotaan. Joo, me tultiin tuolta. Niin tultiin. Ja tässä on joku portti. Nyt tää menee niinku samaa reittiä sitten takaisin. Tosta menee joku, mille tää ohjaa. Mennään kattoo. Mitä? Se ohjaa tosta. Fillarit menee tänne, joo. Jaha, täällä on portti. Tämähän liittyy tolle samalle tielle kohta kuin mistä äsken mentiin, mutta menee pyöräreittiä. Siitä vältti sen mäen. Joo. Sen takia se oli tehnyt sen näin päin. Kun toiseen suuntaan, siinä tossa olisi ollut kova ylämäki. Joo. Nyt mä ymmärrän. Nyt ollaan tästä Pikkulammen rannassa, jonka nimeähän minä en tietenkään tiedä. Mutta tässä on tämmönen rätäkkö. Mukava tää rantapolku täällä, kyllä tämmönen. Kun vaan onnistuis välttämään noita isoja teitä, niin kaikki olisi ihan jees. Ja oishan tossa onnistunut, jos ei olisi kiertänyt noin ympäri. Tai sitten olisi pitänyt, siellä olisi semmonen mahdollisuus, että olisi sitten noussut selvästi ylemmäksi. Siellä varmaan olisi ollut pikkutietä sitten mennyt sit sieltä vuoren rinnettä. Ehdottomasti mukavampi tää niinku tää vasenlaita. Tai tää niinku tää. Joo. Ettei tossa ympäri ei kyllä kannata ajaa. Ei. 5 kilometriä nää jäljellä. 35 kilometriä tässä nyt tuli. Me ollaan mistä jostain oikastu.
Tää piti olla mennä vähän enemmän. Yleensä meillä käy aina toisinpäin. Että ajetaankin pidempi matka kuin mitä oli niinku karttaan laitettu, mutta nyt näytti käyvän toisin. Olisikohan ihan ensimmäinen kerta. Ja fillarit on kyllä ollut. Nämä on kyllä mukavat ajaa. Niin kuin tämmöisessä, just tämmöisessä mitä me ajetaan, niin nämä on kyllä kivat. Et niin kuin vähän, mä ajattelin ensin, että tuossa vähän liioittelua ottaa tämmöiset täysjoussot, mutta ei, kyllä nämä on ollut kivat. Tää oli keksinyt jonkun eri reitin takaisinpäin, niin ehkä se on sitten tuommoista mukava, vähempi autoista. Joo. Minäpä tiedän, miksi se ei ohjannut meitä tähän suuntaan. No, No pikkasen tämmönen jyrkähkö tämä. kyllä. Niin ylämäkeen. Niin ylämäkeen, niin. Joo. Kyllä. Tää on tämmönen vähän, ei ihan niin ehjä asfaltti tämä. Tässä pitää vähän katsoa mistä kohtaa ajaa. Oho, tässä mennään ylinopeutta. Joo, se oli tonne ylöspäin mennessä kiemurteli aika paljon enemmän. Niin tää oli ihan kiva, että ne oli näin päin valittu nämä tiet. Nää on kyllä nämä mäet niin toiseen suuntaan niin jotenkin kauhean paljon niinku lepposampia mennä kuin ylöspäin. Ja tosta käännetään oikealle. Tästä alkoi pyörätie. Tuolla niin. Nyt vois kattoo ne. Oliks tässä nyt joku tämmönen melkoinen. Niin tosta pääsee kurkkimaan tonne. Joo, niin pääseekin. Siellä on melko syvä. Melko syvä. Oho. Hyi. Heti alkoi huimata. Tässä oli näköjään koko ajan tämmönen pyörätie. Meillä oli turhaan mentiin tuolta tienvartta ylös. Tartaanipohjainen, en tiedä mitä on. Jännän tuntunen tää on. Hyvin tommonen kitkainen. Ja nyt tässä on sitten jotakin lankkua. No niin, tää meneekin sitten jonnekin ihan muuanne. No Ilmankos me ei päästy, tultu tästä, kun täällä on ihan eri reitti. Mut vähän mennään täältä, niin kyllä me varmaan päästään minne tarvitsee. Eikö tää nyt ollut, tää ei koskenut meille? Joo, mennään vain. Oli punainen kaikille. Mitä? Oli punainen kaikille. Joo, niin näytti. No niin, ja nyt tultiin taas tänne kylälle. Siinä vasemmalla meidän lähikauppa. Se on halpiskauppa, vähän niin kuin Lidl ja muut, mutta siellä on silti lihatiski ja juustotiski ja leipätiski. Ilmeisesti semmoista kuuluu olla noin italialaisessa kaupassa. Muuten oli semmonen niinku hyvin Lidl-tyyppinen, pienempi vain selvästi. No niin, ei tullut vettä niskaan. Kannatti käydä ajelulla. Ja meillä on täällä ovi auki. Tää oli muuten illallakin auki. Kun mä kävin hakemassa ton akun, niin samalla tai ton varavirtapankin, niin samalla suljin tän, mutta joltakin tää näköjään unohtuu auki. Lataus on näppärä, mutta tää avainrumpa ei oo. No niin, väärä avain. Tää on vähän niinku USB. Kato, nyt 3. yrityksellä osu.
Se saattaa olla. Joo, ei mennyt ihan putkeen reissu. Sairastuin, eli nyt sitten ei enempää videoita Italiasta. Kuvaan tätä nyt sitten sunnuntaina, kun ollaan just tässä lähdössä ihan just pois kohti kotia. Eli ei sitten pyöräilty enempää. Mutta seuraaviin videoihin ja taas jotakin uutta. Moi moi!